Tervetuloa rakkaat katsojat uuden YouTube-videon pariin. Tänään meillä on 300 euroa taas saldossa ja tänään itse asiassa pelaillaan ihan uutuuksia. Meillä yritetään tehdä profiittia totta kai ja annetaan vaikka 90 arvosana uutuuksille ja pidetään hauskaa. Tervetuloa uuden videon pariin. Lähtää ensimmäisen uutuuden pariin. Kun sä itekin pyörittelet nettikasinoita, niin muista valita itsellesi luottava pelipaikka, miksei myös tuntuvan bonarin kerran. Kasinoklubin kaikki kasinot on itse testaamia, joten pääset hyvin mielin valkkaamaan mieluisan. Löytyy järkyttävä läjä ilmaiskierroksia ilman kierrätystä, peliraha sekä non-sticky bonareita, joita käy ihmeessä tsekkaamassa kasinoklubi.org. Jaha, ensimmäisen uutunteen meillä on Le Hooligan. Jee, taas uusi Bandit-peli, jipii. Mutta mä tiedän, että haluat tätä nähdä varmasti, niin pelataan nyt tää jalkapallon MM-kisojen World Cupin kunniaksi. Tää on mun ymmärtääkseni ihan siis niin perus Le Bandit kuin vaan voi olla, mutta uudella ulkomuodolla. Jälleen kerran. Okei, saatiin osumaan, nice, hyvä. Vähän enemmän mattoa, okei, anna akka sinne jotenkin. Ei, vähän liian pian mattoa omaa makuu kyllä. Se tulee ihan just se Rainbow, okei, vähän lisää, tää on niinku yhden Rainbowin peli. Sieltä se tuli, vähän lisämattoa saatiin. Voi maksaa. Pottaja kerroin, okei. Vitsi kun toi ei jää, vitsi. Toivottavasti saada toinen potta. Tää on ihan ok ja kuitenkin nyt. Voisi olla huonompikin. Anna. Ei sano oikein mitään. On aika paljon silveriä kuitenkin. 36. Ei ollenkaan huono. Aina vois antaa vielä yhden Rainbowin. Kattokaa mukaan kun antais. Vikalspinnilla maaliin, please. Ei. No joo, tää nyt on Le Bandit asiaan osuvalla jalkapalloteemalla. Maksu onneksi ihan ok takaisin, ettei nyt kaikki hävitty tai mitä, yli puolet on aina hyvä. Ykkösestä kymppiä, mä annan tälle 6, itse asiassa mä annan 5, koska kyllä nämä on nähty jo. Bandit-pelit on nähty, jos tuotte uuden Bandit-pelin, niin antakaa siihen jotain uutta. Näin se mun mielestä on. Joo, mennään seuraavaan. Okei, sit seuraava meillä on Candy Rush. Tää on silleen niinku suhteellisen uusi peli. Voi ottaa varmaan tää keskitason superi. Joo. Ostaa tää, katsotaan miten käy. Toivottavasti maksaa edes omat takaisin. Tätä mä oon jo pelannut, mutta en videolla. Hetkonen. Se veti niinku sen, okei. Tässä me halutaan siis osuman perään vaan. Tää on koko ajan näin iso ja se kasvaa aina 2 kertaa kun osuma tulee. Eli me ottais back to back osumaan mahdollisimman paljon. Mun mielestä tää on vähän ylihinnoiteltu ehkä tää keskibonus. Siinä on kyllä potentiaalia siinä parhaimmassa bonuksessa, mutta se on tosi kallis. Tää on vähän tämmöinen, en oikein tiedä mitä tästä pelissä sanoa sillä. Niin kuin nähdään, niin 60 maksettiin ja siihen se vissiin nyt sit jääkin 4 €. Eihän tää nyt toki vaadi kuin yhden spinnin, mutta en nyt oikein näe minkäännäköistä puillausta. No, sieltä tulee siniset. Olisiko punasta sinne? Melkein pakko ois. Hyvä. Jotain takaisin, niin sit se jää siihen. No jotain takaisin. Puolet takaisin. Ainakin. Puolet takaisin. Joo. Ei tää peli mikään ehkä oma lemppari olisi kyllä missään tilanteessa. Mä näen idean, mä oon tätä testannut tätä, mä nyt sitä viittinyt ostaa, kun se on niin riski näyt pienen saldolla, mutta joo, mä oon tälle 4/10, ei oo mikään oma lemppari kyllä. Ainakaan nää niinku normiostot. Tää on mielenkiintoinen kyllä tää paras osto, mutta katsotaan jos noustaan, niin voi tuoda takas tänne vielä. Joo, mennään seuraavaan. Uutuus Häksavi, tää vissi on oikeesti aika uusi. Ennen kuin ostaa tästä muuten bonus, niin ottakaa ihmeessä mun Snapchat-seurantaa löytyy nimellä Salamanpoika2. Sen tulee päivittäin kontenttia mun peruselämästä, että jos kiinnostaa mun lärviä katsella ja mun juttuja kuunnella, niin Snapchat on ehdottomasti sovellus, missä mua kannattaa seurata. Ok, eli Great Game Rockies. Alright. Täältä me lähtee totta kai ostaa superi. Ei mitään hajua tästä pelistä, ei mitään hajua mitä odottaa. Ja sehän on aina hauskinta. Mehän ei sääntöjä tällä kanavalla vittu lueta. Piste. Hunting Season. Ampuu ohi. Ampuu osu. Kultainen kolikko. Mikä tää on? Asun kollektori. X2. Kaikki vai? Onks tää X vai raha? Se on X. Asia hyvin selvä. Mä en tiedä mitä tässä niinku... Mä en ymmärrä näitä tähtiä. Mä en oikeesti tästä pelistä. Pakko sanoa, että en ymmärrä mitä. Me kerätään tähtiä kun me osutaan. I'm confused. I am confused. Osuu. Halutais me uudestaan se Hunting Season. Säännöthän olisi ihan kiva lukea varmaan joskus. Okei, me saatiin Hunting Season. Ne tähdet määrittää sen kolikon. Tai sen arvon. Okei, now I see. Okei.
X2 kaikkea. Olisi tää huonompikin varmaan voinut olla, joo. Mä saatiin omat takaisin. Mä ehkä ostan yhden vielä tästä. Ihan vaan tieteellisistä syistä. Mä haluan nähdä, että onko tää nyt sit mitä mä ajattelen. Eli okei, mä haluan tarjota osumia siis ilmeisesti näillä premikoilla. Ja mitä isommat tähdet niillä on, niin sitä parempi se kolikko on sitten, kun tulee, tai kun jos tulee tää hunting season. Eli tää me nähdään, meillä on, nää on pronssia, siellä on kulta, silveri. Karhu onko se niinku toi bear trappi aina, makes sense. Mut näitä se ei sit antanut. I wonder why. No, eikä se kyllä kerrokaan kaikkea kyllä. Okei. No katsotaan mitä käy. Nyt saatiin upgradeattu meidän puhveliin. No onko se nyt niinku... niinku se pitää osua, joo. Nyt mä taas muistin sen, että totta kai se pitää osua, joo. Makes sense. Ja voikohan tässä olla enemmän kuin 2 kerran? Se kans kiinnostais. Nyt se ei kertonut tota. Okei. Osu kaikki. Ei. 15. Edelleen vähän hämmentää mua tää peli kyllä. Mut hunting season ihan me halutaan. Mahdollisimman paljon. Se on ihan selvä. Siitä ei oo kysymystäkään. No tässä on aika huono, jos nyt edes osuu ylipäätänsä. Harmi. Tekis mieli omistaa video tälle pelille pelkästään, mutta eikä me tän jälkeen lähde vaihtaa seuraavaa. Saisko vielä yhden hunting seasonin? Saatas, joo. Se on aika pientä, jos osuu ylipäätänsä. Okei. Eikä saatu edes sit bear trappin, joo. Ja se on vissiin aina 2 tää siihen. Okidoki. No ei taaskaan hävitty liikaa, mutta eikä mä vaihda peliä. Vaikeeta on arvioida kyllä, kun en mä hirveästi tästä. Kyllä mä vähän niinku sain kiinni kyllä ja mikä meininki, mutta en mä tiedä. Tällaisessa pelissä mun on tosi vaikea nähdä se potentiaali. Niinku okei, me saadaan se kultakolikka tuolta noin. Tarvitaanko me ihan vitusta näitä kertoimia vai mikä homma? En tiedä. Mä oon tänne 6/10. 6/10. Tähän voi palata kyllä joskus. Alright, The Sopranos. Tää näyttäisi olevan aika... Tää on siis Peter and Sonsin. Tää näyttäisi olevan aika saman tyyliin kuin toi Barbarossa Revenge. Niin mä ostaa tästä, vittu en kyllä 50 superi haluis ostaa. Otetaan järjellä, ostan vähän pienempi, kun mä en oo ihan satavarma vielä tästä pelistä, että onko vörtti. Niin ostaa vähän pienempi. Mä haluaisin myös yrittää säästää tästä saldosta jonkun verran rahaa. Onko nää turva päällä? Ei. Niin, haluaisin yrittää säästää vähän tästä deposta myös rahaa, että saisin sitten vielä teille kuvattua uutta videota tästä heti putkeen. Sillä ylijäämällä, yhdistämällä muihin. Ei aina kannata nollaasti mennä. Se ei oo aina niin, rakkaat katsojat, go big or go home. Joskus kannattaa vaan go home. Ei tää ihan saman näköinen nyt näyttäisi olevan kuin se Barbarossa Revenge, mistä mä kyllä tykkään erittäin paljon. Niin ei näytä olevan saman tyylin nyt. Mä voin ostaa ehkä 2 tästä, tai just tällä 2 viiellä, niin saadaan vähän kiinni. Tää ei ainakaan tehnyt niinku yhtään mitään. Meillä on spinnejä, mikki on, eikö se on tuossa? Joo, 5 spinniä jäljellä. Tää on wildi joo, sit kerää sinne kerrointa. Tää meillä on jo 4, 5, 3, 9. 5 spinniä aikaa. Ja unelma, no nyt ei ole enää kuin 1 spinni aikaa. Vihreä ykkösen. Nice. Eihän se edes kerronnut. Onko se oikeesti kuin 4 sentin osumankaan? Se oli vitun huono. No okei, ostaa vielä 1 tästä ja jos se on yhtä huono, niin mä lupaan mana 1/10 tälle pelille. 1 vielä. One more for the road. Ei tää silleen eroa kyllä siitä Barbarossa Revengeista, että tästä tarvitaan osumaa selvästi koko ajan. Ja täältä näköjään voi tulla parempaa kerrointakin myös. Ei saatu back to backia, ei osu, oho. Ei ollut tarkoitus skippaa, anteeksi. Joo, ja 2 saksaa heittää koko ajan. Asia pihvi keskelle, sekin voi käydä, jos tulee jotain tonne. 10 on kova. Ei osu, eipä tietenkään. Mikäs vittu tää on? Hui, okei. Jotain pientä siitä. 2 spinniä aikaa, se oli 19 €, not bad, melkein omat takas. Ykkösen saatais punaiset, nice itse asiassa. No en mä tiedä onko se hyvä, koska mä nyt en oo ihan sata varma, että miten nää kerrohommat menee, ei todellakaan hyvä. Tän jälkeen on vielä 1 spinni. Kertoo mihän meillä tuolla on. Tarvitsisi vaan saada osumaan. En mä tiedä. No voisin osua jotain. 3 eri symboli. No se oli 6 €. Okei, nää siis varmaan kertoo toisessa nää kertoo. Sillä sen toikas vaikuttaa. No ei siinä, en uskota sua enää mitään, mutta toi olisi toki hyvä, tai toi vihreä. Vihreä, boom, okei. Siltimät samaa paikkaa, shoutoutti, pesukone, se jää siihen. No, profiitti.
Joo, jos taas ollut enemmän vaan Barbarossas Revengen tapain, niin mä olisin tykännyt tästä enemmän. Valitettavasti mulla on antanut tällä 4/10. En hirveästi tästä tykännyt. Mennään seuraavaan. Sitten tämmönen kuin Bear Crazy. Jaha. No täällä on valinnanvaraa. No kyllähän me ollaan hulluja, niin mennään super mega karhuille. Mä en tiedä onko tää bonus, katsotaan. Ainakin on skatterit. Tää on siis 10 senttiä. Oli liikaa nyt valinnanvaraa kyllä. Mä en oikein tiedä, mua vähän pelottaa. Mitä vittua? Tässä on iso symboleita. Ja se maksoi 4 €. Tää on 30 bonus. Kyllähän tää toki... No, eiks nää laajana? Ei, miksei ne laajana? Tässä on voittokerro 5 muuten. What? Onks tää kaikki alla? Saadaanko me upgrade? Ei. No nyt saadaan ainakin. Itse asiassa meneekö nää seuraavalle kierrokselle? Menee näköjään, okei. Mä oon vähän confused nyt, koska mä luulin, että se varmaan tarvii sen karhun tohon perkele. Mä luulin, että karhu laajenee tässä pelissä niinku aina. Näin ei oo the case näköjään. Mut saatiin Retriggeriä, jolla on melkein seuraavallakin. Voittokerroin on 6. Ja ilmeisesti on enemmän karhua liikenteessä. En nyt ole ihan varma asiasta, mutta 2 tarvitaan näitä tassuun, niin päästään seuraavaan. Sieltä ne tuli, ui vittu, miksei tää voi maksaa mitään, herranjestas. Ainakin päästään reippaasti seuraavaan leveliin. Taas puuttuu 2 vaan. Nyt meillä on 16 spinniä, eikö se on? Okei. Mut noi ei laajene noi karhut. Se on jännä. Nää karhut ei siis laajene. On confused. Mut ihan hyvin palauttaa. 30 tää maksoi, eiks maksanut? Et eikä mä tarvita koko ihan jäätävä osuma. Mä vaan tiedän mikä niinku tässä nyt on keissi, että me näitä kerätään. Me saadaan toki Retriggeri siitä, mutta... Ahaa. Ja sit se on tietenkin akat osumassa vaan. Of course. Eli 2 tarvitaan lisää, niin me saadaan taas mitään sanomaton Retriggeri. No oli ihan ok osuma. Okei. Ja Retriggeri nostaa myös kerronta, mutta... Annatko ne 2 tassua vielä? Please? Where is the tassu? Siinä on 1. Tarvitaan vielä 1. Sitten on taas Retriggeri. Me halutaan se. Vai mitä? Please. Vitun paska. Joo, täällä oli jotain muutakin kyllä. Osta superkerrotut karhut. No ostetaan vielä se. Tuo maksaa omat takaisin niin vittuksiin. Tää on just kun tää on niinku nimillä nää bonukset, niin mahdoton vittu sanoa kyllä, että mikä vitun meininki. Mutta superkerrotut karhut, en tiedä mitä helvettiä se tarkoittaa, mutta otetaan 2. Nice. Maksettiinko nyt ekstraa siitä, että tossa sattuu ole 2 tossa karhussa? Eli toi edellinen bonus oli selvästi järkevämpi, eikö niin? Siinä meidän kerrotut karhut on... Big fucking nothing. Mä en tiedä laajeneeks noi sitten vai... Ei ne varmaan laajene. Miksi ne laajenis? Laajeneeks ne? Ei. Ihan ok osuma siinä. Yksi karhun tassu vielä sinne, niin saadaan Retriggeri. Se on tullut jo selväksi. Voitko laittaa please? 2 spinniä aikaa please. Oh. Mikä spinni? Okei. Karhu. Sitten on vielä superlaajentuvat karhut. Nostaa nyt nämä kaikki superit tästä pois alta. Kaikki superit pois alta, niin sitten antaa rehellisen mielipiteen tälle pelille. Pikku kikkailu on, mutta sellaista se on. Ja laajeni joo. Vau, maksoi euron. Mitä tapahtuu, jos saa full screen? Musta tuntuu, että tää on sellainen peli, että linjat ei niinku maksa mitään. Antaaks vaan. Koska vitoset pääsumpuli on vittu 48 senttiä. Vitoset karhu on €60. Ja montas linjaa tässä on? No, ehkä me se nähdään. Jostain syystähän tää on 300x. Jostain syystähän tää on laittu 300x. Pakkohan sanoa pystyy maksaa jotain. Mennäänkö... No yhden pääs ollaan. Vika 1 vielä, please. Of course not. Okei. Jaha. No rehellisesti, aivan täysin rehellisesti mun on pakko antaa tälle pelille. Mun on pakko tää peli laittaa. Siis ihan 2/10. En ymmärrä, en tykkää. Tää vaikuttaa siltä, että jos pinna ollaan 20 € betillä, taas niinku vörtti. Mä en tiedä, anteeksi, mutta 3/10. Sori. Mennään vielä ainakin 1 tai 2. Katsotaan. No niin, sitten mahdollisesti viimeisenä pelinä meillä on Rise of Fortuna Haxavin uutuus. Ostaa tästä, jos tää on 0, niin mun on pakko ottaa himaa kyllä siinä kohtaa. Katsotaan mitä tää nyt maksaa. Näyttää Le Banditille heti alkuun, toivottavasti ei ole. Ihan vaan mä saan teille uudenkin videon sit kuvattua vielä. Okei. Mikä tää on? Onks tää niinku 666 perkele? Ilman gamblausvaihtoehtoa. Eli me halutaan useampi tällään varmaan. Onks siellä sellainen Maxwin juttu myös? Ei. No 25. Ass cheeks. Fucking ass cheeks. Okei. Eli me halutaan 3 varmaan noita, eiks niin? Näin mä nyt on ymmärtänyt. Tai ymmärtäisin tästä. Ja mikähän se kysymysmerkki on? En tiedä, ei päästä näkemään.
Tää on kyllä vähän niinku semmoinen mood, tää tyyppi. Joo, lisää vaan akkaa sinne. Tää näyttäis olevan suht 0 bonus. Onks toi mikä osuma? Noi vitussa. Eli tää on vaan niistä rullista kiinni. Anna vielä toinen. Me saatiin vaan kokoon yksi kerrallaan. Musta tuntuu, että niitä pitäisi yhdistellä. No saadaan vielä tää. Olisiko se sit toi Max Finni? Todennäköisesti se on mini, niinku aina. Jep. Joo. No kallista paskaahan se oli. Mut ostaa nyt vielä yksi. Musta tuntuu, että tää nyt jää vähän ehkä piippuun. Onks tässä mitään roll the dice? Joudun kirjoittaa takaa 3 super epic fortunelista, joka on jätti pottiosio. Jos katsoa yksi tällä. Otetaan yksi tämmönen Forta-video, sit lopetetaan, jos tää maksaa mitä. Otetaan tämmönen yksi. Max Fin on 1000 eurossa saada. Kokeillaan. Tää on käytännössä on niinku bonus vaan. Vähemmän vaan spinna. Yksi spinni vaan. 50... No tää todennäköisesti ei enää voi tähän mitään. Se oli 5. Huomasta varmaan. Ja se on 15. Okei. Okay. No en mä oikein tiedä mitä voi tästä enää halutaan. Todennäköisesti on ollut. Ellei tää nyt on Max Fin. Tai Mega. Mut se on mini todennäköisesti. Tää vähän vitutti mua oikeesti, se on ihan rehellisen. Tää oikeesti vähän, mut tekis niin paljon mieli ostaa vielä yksi, mutta Maltilla on tehtävä asioita nykyään. Niin lopetellaan tää video tähän, mulla jää sitten 100 euroa vielä seuraavaa videoon sitten ekstraa, niin kiitos katoitte, tykätkää videosta, tykkäsitte, kommentoikaa jotain hauskaa, tilatkaa ihmeessä kanava, videothan ei ole lähdössä mihinkään, tää kanava on hirveäs nousu, kiitos teidän, niin ei mitään, palataan ensi videon parissa. Joo, ciao. Ennen kuin klikkaat pois videosta, niin tilaa kanava, koska 5000 tilaajan kohdalla mä pidän ihan helvetin ison slottiturnauksen teille tilaajille palkintojen kerran. Ja jos sä tykkäät itekin pelata rahapelejä, niin käy Casino Clubin verkkosivuilla, sieltä löydät ihan sairaita bonoreita omaan mieleen, joita käy katsomassa ja muista pelata vastuullisesti. Moro moro!